Viimeisellä kierroksella ja hyvät katsojat, viimeisen kunnon mutkan Junsa on lävitse. Täältähän tulee Valtteri Bottas. Viilähteen pieni suuri mies ylittää maalilinjaa ja nappaa uransa ensimmäisen Formula 1 kuljettajien maailmanmestaruuden. Sebastian Vettel voittaa kuitenkin tämän osakilpailun, mutta suuremmat juhlat on tänään Mercedesen pilttuussa. Hamilton ottaa tuon nopeamman kierrosajan itselleen. Vettel voittaa Brasilian osakilpailun. P1 Sebastian, P1, grande vittoria, bravissimo. Grande lavoro, grande, grande, grazie mille, grazie ragazzi, grazie, grazie. Yes, brilliant, well done. How about that? Yeah! To whom it may concern you. Valtteri, no, this is a rebound. Congrats, Toto.